Moi vaan kaikille. Mä tein jokin aika sitten DIY Starbucks-tyylisiä juomia ja näitä toivottiin multa lisää, joten tässäpä 4 uutta reseptiä. Ja tässä ensimmäiseksi tehdään tämmönen caramel apple spice tai apple cider. Mulla on tässä itse puristettua omenamehua ihan suomalaisista omenista, tää on aivan ihanaa. Mun tehosekoittimeeseen kuuluu semmonen mehulinko, tai mikä se nyt on nimeltään, niin sillä saa hienonnettua missä tahansa hedelmistä mehua. Tää on aivan ihanaa tälleen pelkiltäänkin. Ihan eri tasoa mitä kaupan valmiit omenamehut, mutta toki voi käyttää mitä tahansa omenamehua. Kaadetaan omenamehun lasiin. Se voi olla joko kylmää tai kuumaa, ihan miten itse tykkää. Ja lisätään sinne joukkoon 1-2 ruokalusikallista itse keitettyä kinuskia ja myöskin kaneelisiirappia. Ja mä näytän tässä ohjeet näihin molempiin. Kaneelisiirappia varten mitataan kattilaan 2 desiä vettä, 1 desi erytritolia. Tämä on kaloriton turvallinen makeutusaine, jota saa ekokaupoista. 1 desi intiaanisokeria tai kookossokeria, näitäkin saa ekokaupoista tai tavallisista ruokakaupoista. 1/2 teelusikallista jauhettua kanelia ja 2 kanelitankoa. Ceylon kaneli on terveellisempää kuin tavallinen kaneli. Sitten keitellään tätä seosta noin 10 minuuttia, kunnes tämä vähän sakenee, mutta ei kannata liikaa keitellä, muuten tästä tulee tönkköä. Tuon erytritolin voi korvata ihan tavallisella sokerilla. Mutta erytritolista tulee terveellisempää. Sitten tätä kinuskia varten keitellään sokeria ja vettä kattilassa keskilämmöllä semmoinen vajaa 10 minuuttia, kunnes tämä muuttuu ruskehtavaksi. Mitä tummempi sävy tässä on, niin sitä voimakkaampi maku kinuskiin tulee. Tässä seos alkaa jo muuttua ruskeaksi. Annetaan sen vielä vähän tummua. Ja sitten tänne joukkoon lisätään kermaa. Vähintään 85 milliä, mutta tätä kermaa voi lisätä jopa 2 desiä. Riippuu miten löysää tästä kinuskista halutaan. Minä lisäsin semmoisen 1-1,5 desiä kermaa tähän. Ja tämä seos alkaa kiehua ihan vimmatusti tässä vaiheessa, mutta se kuuluu asiaan. Sekoitellaan vaan tämä tasaiseksi. Sitten nostetaan kattila pois liedeltä. Lisätään joukkoon 70 grammaa voita. Ja annetaan sen sulaa tänne. Lopuksi lisätään sitten vanilja. Minä lisään vähän vaniljajauhetta, mutta voi käyttää vaniljatangon siemeniäkin tai sitten tämmöistä vaniljatahnaa tai vaniljasokeria, jos ei ole muuta vaniljaa. Sitten annetaan kinuskin jäähtyä ja näin on ihana kinuski valmis. Sitten vain siirapit joukkoon vähän maun mukaankin ja sekoitetaan tasaiseksi. Tämä siirappi ja kinuski on niin ihania, että vaikka käyttäisi sitä valmis omenamehuakin, niin ei haittaa yhtään. Nämä kyllä kruunaa mehun kuin mehu. Ja lopuksi sitten tietenkin vielä kermavaahtoa päälle Starbucks-tyyliin. Sitten vielä kinuskikastiketta. Wow! Tämä on niin ihanaa. Siis tämä on varmaan parasta ikinä, mitä mä oon juonut. Aivan huippu. Tuo itse tehty omenamehu kruunaa tämän, mutta tämä on hyvää myös tavallisesta omenamehusta. Siis aivan täydellinen, ihan paras juoma ikinä. Seuraavaksi tämmöinen kuin cold brew coffee, eli tämmöinen kylmä haudutettu kahvi. Tämän ohje löytyy mun blogista jo parin vuoden takaa, mutta tämä on nykyisin hyvin suosittu Starbucksillakin. Tätä varten tarvitaan 8 desiä vettä ja 1 desi kahvijauhetta. Mitataan nämä ainekset vain kannuun ja nostetaan jääkaappiin 1 vuorokaudeksi. Starbucks antaa tämän kahvin tekeytyä 20 tuntia, mutta jos nyt ei halua olla kellon tarkka, niin suunnilleen vuorokausi riittää. Sitten seuraavana päivänä tämä kahvi vielä kannattaa siivilöidä, koska siellä on niitä kahvinpuruja aika paljon joukossa. Ja minun mielestä se on näppärin tehdä silleen, että kaadetaan tämä kahvi jauheseos suoraan kahvinkeittimen sinne suppiloosaan, ei tietenkään sinne vesisäiliöön, ja kahvinkeitintä ei saa laittaa päälle tässä vaiheessa, koska me ei haluta keittää eikä lämmittää sitä kahvia, vaan kaadetaan suoraan sinne suppiloosaan, jossa on tietenkin suodatinpussi, ja annetaan vain valua sitten sen suodatinpussin läpi. Tämän kahvin voi siivilöidä jollakin tosi tiheällä siivilällä tai sitten vaikka jonkun harson läpi.
Mutta tälleen kahvin keittämällä se on ihan näppärä. Annetaan vaan valua sitten tämän kahvin ja meillä on tämmönen ihana raikas kahvi. Tämä on huomattavasti miedomman makuista, eikä niin kitkerää, mitä semmonen tavallinen suodatettu kahvi, keitetty kahvi. Tämä ei älyttömästi tarvitse minun mielestä makeutusta tai maitoa, mutta sitä toki voi sinne lisätä. Ja Starbucksissa tämä yleensä tarjoillaan sit ihan jäiden kerran. Tosi ihanan makuista. En lisännyt maitoa. Tätä ei ole ihan pelkiltäänkin. Mutta voi tänne vaikka kermaakin lisätä tai jotakin makusiirappia ja ihan mitä vaan. Sitten olisi vuorossa tämmöinen kuin Caramel Mocha Frappuccino. Ja minä teen tämän aitoon kahviin. Starbucks tekee sen siihen johonkin mokkasiirappiin tai johonkin tämmöiseen. Mutta mulla on täällä ihan aitoa kahvia kuumana. Ja mä liuotan tänne joukkoon nyt tätä itse tehtyä kinuskia. Jos tämän kinuskin lisää kylmään kahviin tai vaikka näiden jäiden joukkoon, niin se jähmettyy semmoiseksi klöntiksi, joten se kannattaa ensin liottaa tänne kuumaan kahviin ja tämä voi antaa nyt tässä jäähtyä hetken ajan. Ja tämä kahvi saisi olla tosi vahvaa. Sitten täällä on taas paljon jäitä ja kaadetaan tänne myöskin maitoa vähän. Sitten kahvi. Ja pyöräytetään blenderissä. Sitten taas korkea lasi. Ja kaadetaan tämä tänne. Makeutusta voi lisätä vähän oman maun mukaan. Tänne voi lisätä sokeriakin vielä lisää, jos on liian kitkerä. Oi ihana! Tuli just sopivasti tätä kinuskia. Onpa ihan. Sitten ei ole pakko, mutta tähän pinnalle voi lisätä kermavaahtoa. Starbuckskin sitä kysyy, että lisätäänkö vai ei, mutta onhan se aina juhlavamman näköinen. Lisätään vähän tähän jotakin. Sitten mulla on täällä tämmöisiä caramel sea salt, jotakin murusia. Jos niitä vaikka lisäisi tähän koristeeksi. Siitä tulee hieno. Seuraavaksi tehdään tämmönen Salted Caramel Hot Chocolate Kaakao. Sitä varten mulla on täällä vaahdotettua kuumaa maitoa. Sitä maitoa ei ole pakko vaahdottaa. Mulla on kahvikoneessa semmonen maidon vaahdotin, joka on tosi näppärä. Mä käytin sitä, se myös kuumentaa sen maidon. Mutta jos ei ole mitään maidon vaahdotinta, niin voi tehdä silleen, että kuumentaa tämän maidon kattilassa tai mikrossa. Ja vaahdottaa sen sitten vaikka ihan tämmöisellä sauvasekoittimella tai sitten blenderissä. Tai sitten ei vaahdota ollenkaan. Mutta se maito kannattaa olla kuumaa tässä vaiheessa. Ja mielellään ei rasvatonta maitoa. Kyllä sekin vaahdottuu. Mutta mieluummin vähän rasvasempaa, vaikka kevyt maitoa. Sitten mulla on täällä kaakaojuomajauhetta. Mä oon tehnyt tämän itse. Tämän ohje löytyy multa YouTubesta ja blogista. Tätä saa lisätä aika paljon, mutta voi käyttää mitä tahansa kaakaojuomajauhetta. Sitten tulee tätä meidän ihanaa itse tehtyä kinuskia. Sitten lisätään vaniljasiirappia vähän oman maun mukaan. Tämä on tämmöistä sokeritonta siirappia. Sitten merisuolaa. Mielellään semmoista kiteistä, mutta mulla nyt ei ole semmoista, niin mä lisään himpun ihan tavallista hienoa merisuolaa. Sitten sekoitetaan tasaiseksi. Ja tässä on meidän ihana kaakao. Tähän voi laittaa sitä kermavaahtoa päälle, jos haluaa, mutta tulee aika tuhti. Tosi ihanaa. Tälleen kun oikein vielä ilmat kylmenee, talvi lähestyy, niin tämmönen kuuma juoma on aivan ihana. Mutta tämmöisiä ohjeita. Toivottavasti tykkäsit videosta. Tuo Caramel Mocha Frappuccino on ehdottomasti mun uusi suosikki Frappuccino. Mutta jos pitäisi ajatella, mikä näistä kaikista oli mun lemppari, niin kyllä se ehkä tuo omena. Juttu oli sit kuitenkin, se oli aivan ihana, mutta tässä sen näkee, miten hyvän lopputuloksen saa, kun käyttää ihan niin kuin tuoreita, aitoja, hyviä raaka-aineita. Mutta kaikki oli kyllä ihan kokeilemisen arvoisia. Kannattaa ehdottomasti testata. Kiitos kun tulit käymään täällä minun YouTube-kanavalla. Nähdään pian taas. Moi moi!